No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin puhua tämmöisestä kirjasta. The Power of Self-Discipline. Ja tässä on tämmönen slogani, no excuses, tosta mä tykkään erityisesti. Ja tää on tosiaan Brian Tracyn kanssa kirjoittama. Ja mä arvostelin tältä kirjailijalta niin kuin semmosen kirjan kuin Psychology of Selling tänne YouTubeen. Ja mun mielestä tää kirja on niin kuin paljon parempi kirja kuin se. Ja tämä kirja käsittelee tosiaan niinku, tätä itsekuria niinku liittyen erilaisiin elämän niinku osa-alueisiin. Nämä osa-alueet tässä, mitä tämä puhui, niin oli niinku työ ja sitten ravitsemus ja liikkuminen ja sitten kuluttaminen ja niinku periaatteessa se, mitä muuta sä teet näiden lisäksi, sit niinku ihmissuhteet ja niinku spirituaalisuus pikkuun. Se käsitteli sitä aika vähän tässä, mutta joka tapauksessa. Ja sitten just nämä kaikki lasten kasvatusjutut ja muuta tämmöistä. Minkälaisen niinku, tämmöisen esimerkin sä annat niinku lapsille sitten. Ja tämä kirja on mun mielestä tosi hyvä, mutta se ongelma mikä tässä on. Tai jos mä itse asiassa puhun tässä ensiksi siitä, että mikä tässä mun mielestä oli hyvä, niin tässä oli hyvä se, että mä oon valittanut monista kirjoista sitä, että niissä ei ole semmoista niin kuin päähenkilöä. Että niissä ei ole päähenkilöä, vaan niissä on sellaista off-topikkia, joka on laitettu sinne vaan täyttää sitä asiaa, tästä kirjaa. Ja ne off-topic-jutut ei loppujen lopuksi päädy siihen niin kuin itse kuriin esimerkiksi, jos se olisi se aihe. Ja tässä kirjassa kaikki, mitä tässä puhuttiin, niin päätyi loppujen lopuksi sitten siihen. Ja se on hyvä juttu tässä kirjassa. Tässä kirjassa on selvä päähenkilö. Ja mun mielestä vaikka kirja olisi tietokirja tai mikä muukin, niin siinä pitää olla päähenkilö. Se päähenkilö on se aihe. Ja siinä kirjassa kaikkien niiden tavallaan lauseiden pitää osoittaa siihen aiheeseen. Sillä ymmärrätte. Sellainen on hyvä kirja, mun mielestä. Mutta tässä kirjassa oli toteutettu hyvin. Tämä oli muutenkin kirjoitettu silleen semi hyvin mun mielestä. Tämä oli itse niinku selittänyt tai niinku puhunut tämän, kun tämä oli äänikirja. Niin tämä oli itse puhunut tämän ja se oli hyvä juttu mun mielestä kanssa. Ja nämä aihealueet tosiaan oli mistä tässä puhuttiin, ja se, että mitä tämä selitti esimerkiksi just työstä ja siitä, että miten niin kuin työpaikoilla niin on tämmöistä, niin sanotaan, että semmoista epätehokasta aikaa, ja mä en osaa sanoa tästä asiasta esimerkiksi niin kuin mitään, koska, tai niin kuin osaan mä sen sanoa, että silloin kun mä olin jotenkin tässä asian kanssa tekemisessä, niin kyllähän mä tietysti huomasin, että näinhän se on, että työpaikka itsessään on vähän huono niin kuin idea. Mutta kun mä en nykyään tee tällaisia asioita, ja en tule luultavasti ikinä silleen niin kuin tekemään, tai se, että minkä mä tosta niin kuin perustyöelämästä niin kuin tavallaan tajusin, niin oli se, että niin kuin, että se on niin kuin mulle niin kuin itsari, tai sitten niin kuin silleen, että mä mieluummin teen itsarin, kun periaatteessa on tekemisissä ton niin kuin perustyöelämän kanssa. Niin se, että miten mä oon sitten niin kuin näitä asioita niin kuin ratkaissut mun elämässä, niin on silleen, että mä oon kehittänyt tämmöisen niin kuin ajatuksen siitä, että jos jotain asiaa tehdään, niin sit sitä tehdään, ja sitten jos sitä ei tehdä, niin sit sitä ei tehdä. Ja tämä on tosi hyvä juttu, että jos te olette tämmöisiä yksilösuorittajia tässä teidän elämässä, niin te voitte rakentaa tämmöisen niin kuin tavallaan metodin, että teette asioita tai sitten te ette tee niitä, että te ette vaan hengaile. Näin. Ja tälleen mä niin kuin nykyään just niin kuin olen rakentanut mun tavallaan päivät. Että mulla on semmoinen ongelma muutenkin, että mä tarviin aika paljon niinku unta, että mä niinku nukun aika pitkiä aikoja. Että yleensä on silleen, että mä nukun vaikka 12 tuntia ja sitten mä saatan olla hereillä vaikka 12 tuntia. Ja siitä 12 tunnista mulla on yleensä 8 tuntia niinku sellaista aktiivista aikaa. Ja mä pyrin silloin yleensä niinku kehittämään näitä asioita, joita mä niinku tässä teen.
Mä en tästä kirjasta sitä ottanut, mutta jostain muusta kirjasta mä sain semmoisen idean, että kun mulla on toi time trackers juttu, niin mä kehitin tämmöisen jutun, että mä aina silleen niin kuin päivän alus vaan teen jonkun tommosen pienen niin kuin pläänin, tossa joku yksi päivä esimerkiksi, niin sit mä niin kuin laitan aina merkin, että mitä mä oon saanut tehtyä, ja sit sen ajan siihen, ja sit sen prioriteetin, että missä järjestyksessä ne vois tavallaan tehdä, niin sit mulla ei oo semmoista niin kuin sitä mentaalista niin kuin kuormaa, että mä miettisin, että mikä olisi paras juttu tällä hetkellä tavallaan tehdä. Tuommoisen mä oon huomannut, ja sitten toi just liittyy siihen niin kuin tavallaan tavoitteiden asettamiseen, mistä tää puhuu tässä kirjassa justiinsa, että tavoitteet on sellainen juttu, jota monet ihmiset ei tavallaan osaa, ne ei osaa toteuttaa niitä ja ne ei osaa asettaa niitä. Eli mun mielestä niin kuin tavoitteessa on niin kuin tärkeintä se, että tavoitteet on linjassa sen kanssa, kuka sä olet. Et esimerkiksi kun tämä ihminen niin kuin ihan selvästi arvostaa niin kuin ihmissuhteita ja tämmöistä ihmisten kanssa käymistä ja on ollut niin kuin myyjänä ja näin tai myymässä asioita, niin te ymmärrätte, että miten erilainen näkökulma mulla on esimerkiksi niin kuin näihin asioihin. Niin, kun mä taas elämässä niin kuin arvostan sitä, mä kutsun sitä zoneksi. Et mä arvostan sitä, että sä voit olla semmoisessa zonessa. Et esimerkiksi, että jos mun pitäisi valita sen välillä, että sosiaalisoinko mä 3 tuntia joidenkin ihmisten kanssa tai menisin jonnekin silleen, niin mä mieluummin otan pyörän ja sit menen pyöräilemään samaa, kun mä kuuntelen vitu aggressiivista metallimusiikkia ja mä voin tehdä sitä vaikka 3 tuntia, niin sit mä oon vitullisessa zonessa. Että ymmärrätte, siinä on se suoritus, mitä mä teen sillä hetkellä. Tai sitten sama juttu kaikista muuskin, mitä mä teen, just kaikki nämä YouTubettaminen ja sitten taide ja kirjoittaminen ja muu. Niin näissä asioissa mä menen sellaiseen zoneen. Ja kun mä oon siitä zonessa, niin mä en ajattele mitään maallisia asioita, mä en ajattele ihmisiä, mä en ajattele sitä, että minkälainen tämä maailman tilanne on, mä en välitä kenestäkään siinä tilassa, ja se tila on sen takia täydellinen. Siinä tilassa mä en tiedä, että onks muakaan edes olemassa, niin silleen, että se on semmoinen voidi. Niin siitä tilasta mä tykkään ja sitten mä haluan niinku aina niinku sit mä haluan olla siinä mahdollisimman pitkään aina päivän aikana. Niin kun mä arvostan niin erilaisia asioita kuin tällainen henkilö esimerkiksi luultavasti arvostaa, niin te tavallaan tajuutte sen, että se mitä te arvostatte, niin te ette voi tehdä asioita, jotka on edes ristiriidassa sen kanssa. Että jos mä lähtisin tästä tekemään jotain semmoista juttua, että mä haluan nyt niinku vaikka niinku auttaa ihmisiä nyt tässä asiassa ihan vitusti ja mulla on joku tämmönen juttu tässä ja silleen, ja mä haluan olla näiden ihmisten kanssa tekemisissä ja verkostoituja ja kaikkea tämmöstä, niin mun olisi ihan vittu vaikea lähteä tekemään tämmöstä niinku vakavaa naamalla ja sanoa, että tässä on mitään arvoa, koska tajutte, et voi tehdä elämässä asioita, jotka on ristiriidassa sen kanssa, minkä sä koet, että on arvokasta. Ja jos teet sellaisia asioita, niin, se, niin mä itse näkisin, että tämä on niin masokismia. Ja mä oon just niin tavallaan sen takia ajatellut silleen, että se on mieluummin just niin tavallaan itsari, kun toimii niin perinteisessä työelämässä. Koska niin kuin, mitä vitu järkeä siinä on, että sä teet jotain, mistä sä et saa niin tavallaan mitään irti. Mä en ymmärrä sellaista elämää ja mä en ymmärrä, että miksi ihmiset esimerkiksi, kun tää esimerkiksi puhuu just tästä perheestä ja muista, niin mä en ymmärrä sitä, että miksi ihmiset hankkii lapsia tällaiseen maailmaan, jossa tää olisi sitten niinku just niin juttu, joka on pakko tehdä. Tää pakko, sun on pakko tehdä jotain, mitä sä et niinku haluu tehdä. Niin.
Mutta joo, se juttu just sit on, että mitä sä sit haluut tehdä. Että haluut sä sit niinku rääkätä ittees just esimerkiksi just niinku tommosella fyysisellä vaikka urheilulla tai jollain muulla. Se ei välttämättä ole kivaa. Se just juttu on siinä. Mutta sit se, että mitä mä itse ajattelen just tosta työelämästä sitten, niin se on just sit ei kivaa semmoisella ihan erilaisella tasolla. Se on semmoisella periaatteessa se on sillä sun sielun levellä, että se syö sua niin kuin sisältä päin silleen. Että sen asian pitäisi pitää sut hengissä ja syöttää sua, niin se rupeaa syömään. Se on vähän niin kuin kysymyksessä olisi niin kuin äiti ja se vauva. Niin mulle tuli ainakin niin kuin tavallisesta työelämästä mieleen se, että se olisi ihan niin kuin se äiti rupeaa syömään sitä vauvaa, kun se pitäisi mennä vittu toisinpäin. Niin eihän se vittu toimi. Eihän se vittu toimi sitten. Mutta se oli just se juttu, mitä mä tässä tavallaan niin kuin yritän selittää teille, niin on se, että tällä tyypillä on se, tavallaan se aika perus niin kuin ajattelutapa siitä, että mitkä asiat tekee ihmisestä tyytyväisen elämässä. Mutta sitten taas, kun mitä mä oon huomannut, niin on se, että ihmisen tekee tyytyväiseksi ja ihmisen kannattaisi tavoitella erilaisia tietoisuuden niin kuin tiloja. Esimerkiksi just zonea ja sitten semmosia niinku enemmän spirituaalisia tietoisuuden tiloja. Ja näiden asioiden tavoittelu sitten tekee ihmisen tavallaan semmoiseksi, että se on tosi niinku inessä. Ja sitten on semmoinen sana kuin engaged. Eli sä oot sen asian kanssa tavallaan silleen, siinä on semmoinen connectioni. Et mun mielestä se on se juttu, joka on niinku paljon arvokkaampaa. Ja esimerkiksi, kun jos ihminen asettaa nämä tavallaan maalliset jutut sellaisiksi jutuiksi, joita tavoittelemalla, eli niinku tavallaan niitä kohti niinku kurottamalla, niin sä yrität saada itsellesi jotain hyvää oloa ja tavallaan täyttää jotain tyhjiötä, niin se tekee sen, että se tulee heikentää sua niin kuin ihmisenä. Sitten taas, jos sä niin kuin rakennat tätä niin tavallaan metafyysistä ymmärrystä, mitä me täällä totuus, että se on kanavalla tehdään, niin sitten nämä niin kuin maalliset asiat, jos sä saat ne tavallaan toimii jossain vaiheessa, niin ne tavallaan menee vähän niinku sun selän taakse ja rupeaa työntämään sua vaan niinku eteenpäin, niinku suuremmalla momentumilla. Mut sitten just niinku monesti, että jos sulla ei oo mitään tällaista, jos sulla ei ole mitään ymmärrystä tällaisista asioista, sä et ole ikinä tehnyt näitä asioita, niin niitä maallisia asioita tavallaan kurottamaan, sä kulutat vaan energiaa. Mutta sitten tavallaan niin kuin ymmärrätte, tämä energia, mikä me pyrittäisiin ehkä hahmottelemaan tässä, niin olisi silleen, että jos sulla menisi maallisesti asiat paremmin, niin se työntäisi sun eteenpäin. Se ei olisi silleen, että sä yrität saada niitä lisää sieltä maailmasta silleen, vaan tajuutte. Eli se on vähän niin kuin kysymyksessä olisi joku maali tavallaan sillä, niin tai semmoinen ymmärrätte, kun kilpailussa pitää mennä johonkin maaliin, niin se on vähän niin kuin sama juttu, että sä yrität päästä sinne maaliin siinä semmoisessa tavallisessa maallisessa ajattelutavassa, mutta sitten siinä, jos sä oot rakentanut sitä spirituaalista ymmärrystä ja metafyysistä ymmärrystä, mistä mä tässä puhun, niin sä et yritä päästä sinne maaliin, vaan se tavallaan se mitä siellä maalissa ehkä on, niin se on jo sun selän takana. Ja sit se niinku auttaa sua samalla tapaa kuin niinku niinku myötätuuli. Vaikka pyöräillessä. Niin se auttaa sua pääseen sinne. Tajuttu. Eli se on se ajatus, mikä mulla tästä on. Mutta sen lisäksi tää tietty puhuu tässä niinku kaikista. Tää puhuu just niinku näistä ravitsemusasioista. Ja nää on tosi hyviä juttuja. Teidän kannattaa kuunnella tää kirja sen takia, koska tässä on tämmösiä perustavanlaatuisia juttuja just näistä asioista. Mutta teidän kannattaa katsoa mun kanavat sellainen video kuin, että miten addiktiot oikeasti toimivat. Koska ruoka ja huumeet on sama asia. Niin se on silleen ero. Ne toimii samalla tapaa. Joten teidän tulee ymmärtää addiktiot silleen, että miten ne toimii.
Ja jos te ette taju sitä asian takana olevaa mekanismia, niin te ette tuu niin kuin tavallaan saamaan sitä tietoisuutta siitä, että mistä teidän käytös johtuu. Sitten kun tuossa saanut sen, sit kun teillä on sitä tietoisuutta siitä, että mistä teidän käytös johtuu, niin sitten osaatte tavallaan säätää sitä käytöstä. Tässä kysymys on taas enemmän siitä, että on jotain käytöstä, mutta me ei kuitenkaan ymmärretä sen käytöksen takana olevia niin tavallaan mekanismeja. Ja sen takia tämä tavallaan tapa, jolla tämä puhuu näistä asioista, niin on ehkä silleen vähän liian kapea vielä. Siinä pitäisi olla enemmän sellaista niin kuin analyysiä. Mutta tämä on vähän sellainen toiminnan mies. Ja tämä on just sellainen juttu kanssa, mitä mä haluan pikkusen silleen niin kuin kyseenalaistaa, että kun jos on tämmöisiä, niin kuin, en mä tiedä kutsutaanko niitä yleensä just tyypin A-persoonallisuuksiksi, jotka on just sellaisia, että kaiken pitää tapahtua heti ja kaikessa pitää olla toimintaa ja silleen, ja analyysi ja ajattelu on ihan vitun typerää. Niin se ongelma, mikä semmoisessa ajattelutavassa on, niin on just se, että sä et yhtään kelaa välttämättä sitä sellaisella ajattelutavalla, että mikä on se tavallaan kollateraalivaikutus, mikä siitä tulee ja mitä sä tulet tekemään. Et esimerkiksi, että se on tietyllä tapaa semmoinen ajattelu, niin on lyhytnäköisempää ja siinä ei välttämättä ajatella sitä asiaa semmoisella vähän niin kuin laajemmalta skaalalta, joka saattaa hämärtää sitä sun tapaa nähdä sen asian arvo, mikä siinä on käsillä. Ja se on mun mielestä se juttu, mitä kannattaa tavallaan tajuta. Et kun joskus puhutaan semmoisesta, että analyysi voi aiheuttaa paralyysin, niin mun mielestä tämä ei ole niin kuin totta, vaan periaatteessa niin kuin asioiden veivaaminen ilman analyysiä voi aiheuttaa sen, että se jäädyttää sut. Eli just silleen, että analyysi itsessään on aktiivista toimintaa, joka muuttuu, kun sä luot ymmärrystä ja se vie sua eteenpäin. Että vaan huono analysointi niin tekee sen, että sä tavallaan jäätysit silleen paikalleen. Tajutte. Että analyysi, että sama juttu kuin niinku jossain tämmöisessä reenaamisessa. Jos te otatte vaan sen tangon jostain niin kuin painosta ja nostelette sitä siinä, niin siitä voi varmaan jotain hyötyä, mutta sitten kun te laitatte niitä painoja siihen, niin sitä on enemmän hyötyä. Niin sama juttu on siinä analyysissä, että jos te ette siinä analyysissä haasta itseänne, niin ne gainsit, mitä te siitäkin saatte, niin on sitten tavallaan pienempiä. Tajutte. Ja niin kuin sanottua, niin tämä ihminen on ehkä vähän enemmän semmoinen toiminnan mies. Mutta semmoisiakin ihmisiä on. Ja se on ehkä ihan hyvä, että sellaisiakin ihmisiä on tietyllä tapaa semmoisessa kokonaiskuvassa. Mutta kyllä mä vittu sanon, että se ongelma, mikä tässä mun mielestä niin kuin tavallaan on niin kuin tämmöisessä niin kuin arvomaailmassa, jossa nämä ihmiset on se pääasia. Ja sitten tämä kaikki näiden tässä maailmassa toimiminen ja tämmöinen. Niin se ongelma, mikä tavallaan siinä on, siinä on se, että sä et tule ikinä tajuun tosiasiassa kuitenkaan sitä, että kuka sä silleen oot. Ja mulle tuli tästä henkilöstä just nyt, kun mä oon kattonut tämän tyypin jotain videoita ja muut, niin mulle tulee vähän semmoinen fiilis, että tyypillä on joku tietynlainen semmoinen maski päällä. Ja sit se älyllisesti ymmärtää asioita syvällisemmin kuin mitä se ihmisille tavallaan niitä selittää. Mut sit sieltä puuttuu sieltä niinku takaa, niin puuttuu se niinku se illuminaati. Sieltä puuttuu se illuminaati sitten. Se fiilis oli se, mikä mulle tuli tästä tyypistä. Siinä ei ole siis sitä valaistumista silleen. Mutta tämmöisissä käytännön asioissa, niin tästä tyypistä tulee olemaan teille tosi paljon hyötyä.
tältä tyypiltä ei kannata ottaa niin kuin mitään spirituaalista niin kuin vinkkiä vastaan. Ja jos te haluatte olla niin kuin luovia henkilöitä, niin ei myöskään siinä mielessä kannata ottaa vastaan. Tämä tyyppi auttaa teitä luomaan niin kuin rakenteellisesti toimivan niin kuin elämän. Se, että mitä te teette siinä rakenteessa, niin on sitten teidän oman valinnan niin kuin takana. Ja se on se juttu, mitä mä arvostan mun mielestä tässä ihmisessä ehkä eniten, on se, että tämä pyrkii niin kuin selittämään teille sitä, että mikä on niin kuin rakenteellisesti teidän elämässä pielessä. Eikä sitä, että mikä on teidän elämässä sisällöllisesti pielessä. Sen te jo tiedätte, mutta te ette ymmärrä sitä rakennetta siellä takana. Ja tämä yrittää vähän auttaa siinä. Ja sitten nämä totusetsivät videot, niin nämä on enemmän vielä, nämä on enemmän semmoista syvällistä, missä me niin kuin tähän asian ymmärtämiseen itsessään kulutetaan enemmän niin kuin sitä meidän aivokapasiteettia ja tarkastellaan sitä silleen, että tämä on vitu siistiä, tämä on itsessään niin siistiä, että tämä on itsessään niin sellainen aktiviteetti. Että tämä on itsessään niin arvokasta ja tämä on itsessään jo niin kuin, että tähän voi kuluttaa niin paljon tavallaan niin kuin aivokapasiteettia ja sellaista, että tämä on itsessään semmoista niin kuin semmoista, joka voi aiheuttaa sussa semmoista niinku, että sä koet, että tämä aktiviteetti on niinku tämän ajan arvosta. Eli tässä oli näitä joitakin asioita tästä kirjasta mun mielestä. Tämä on hyvin kirjoitettu kirja ja kaikki liittyy tässä periaatteessa just siihen itsekuriin. Tämä ei välttämättä ymmärrä asioita niin kuin välttämättä semmoiselta tekniseltä ja sellaiselta tasolta. Tämä puhuu ehkä vähän liikaa siitä kokemuksesta itsessään. Ja tämä antaa teille jotain hyviä metodeita. Tämä lähinnä osoittaa, että mitkä on ne ongelmat siinä yleensä. Ja silleen ja että onko tämä sellainen self-help-teacheri sitten, joka voi antaa teille ihan hirveitä kainseja, niin on. Mutta toisaalta, niin mä kyllä näkisin, että tässä on hirveästi niitä juttuja, joita tämä ei edes tavallaan käsittele. Ja mä oon puhunut kaikenlaisista erilaisista kirjoista täällä mun kanavaa sitten. Ja mä yritän luoda semmoista niinku kokonaisuutta näistä. Että me ymmärrettäis semmoiselta niinku mentaaliselta tasolta, että mikä kaiken tän jutun vaikutus on, jota me tässä maapallolla tehdään. Ja sitten yritetään niinku ajatella sitä, että mikä sitten on niinku strategisesti tavallaan niinku järkevintä edes tehdä. Että silleen, mikä on niinku strategisesti tavallaan niinku järkevin vaihtoehto. Joten se on se asia, mitä mä haluan kyllä kritisoida tässä jääpässä, että tässä ei ole tarpeeksi kuitenkaan semmoista näiden yleisten ajattelutapojen kyseenalaistamista. Tämä ei ole siinä mielessä semmoinen hirveä niin kuin semmoinen rebel. Mutta tämä on ylipäätänsä semmoinen tämä on varmaan viimeinen juttu, minkä mä selitän tähän, niin on varmaan semmoinen juttu, minkä mä oon huomannut, että hyvin monesti menee silleen, että jollakin ihmisellä on sellainen niin kuin visio siitä, mikä on se optimaalinen ja ideaalinen tilanne, mutta se ei välttämättä pysty sitä itse toteuttamaan.
Sitten joku toinen ihminen, jolla on vähän enemmän esimerkiksi itsekuria, aikaa, keskittymiskykyä, motivaatiota, jotain muuta. Sitten tarttuu siihen asiaan, että toi on itse asiassa hyvä ideaali. Ja mä en itse usko, että ideaalien tavoittelu on mitenkään niin kuin negatiivista. Mä uskon, että ideaaleja on hyvä luoda. On hyvä luoda kaikenlaisia sellaisia niin kuin sankarifiguureja. Ja sitten niin kuin on hyvä tavoitella niitä ominaisuuksia. Ja se voi monesti mennä silleen, että joku ihminen niin kuin vaatii toisilta ihmisiltä enemmän kuin itseltään. Ja mä en itse henkilökohtaisesti ihmisenä ollenkaan toimi tavallaan tälleen, että mä en niinku kykene vaatii joltain toiselta ihmiseltä sellaista, mitä mä en niinku itse pysty silleen tavallaan tekemään. Että mulla on hyvin semmonen tavallaan suhtautumistapa elämään, että vasta sit siinä vaiheessa, kun mä oon saanut itse jonkun asian toteutettua, niin mä voisin ehkä vaatia sitä muilta. Että se on vähän ristiriitaista, jos sulle tulisi joku vitu ylipainoinen henkilö tavallaan selittää sitä, miten sun pitäisi niinku laihduttaa ja miten sun pitäisi olla vitu fitis ja hotis kondikses. Niin se on vähän jonkun semmoisen superläskin niin vaikea tulla silleen niinku selittää sulle sellaista. Ja silleen, että ei pidä vaatia toisilta ihmisiltä sitä, mitä sä et pysty tekemään, mutta jotkut ihmiset tekee niin, ja niistä ihmisistä, mitä mä oon itse huomannut, niin on ollut mulle tosi paljon hyötyä. Koska mä oon tajunnut sen, että ton ihmisen se ideaali, jonka se varmaan haluaisi olla tollanen, mutta se ei pysty. Joten mitä jos mä toteuttaisin ton? Ja sit mä oon yrittänyt. Mä oon huomannut, että mä oon pystynyt toteuttamaan sellaisia ideaaleja, joita jotkut ihmiset ei ole pystynyt itsessään toteuttamaan. Just ehkä näiden asioiden takia. Mä näkisin, että suuri asia just, että mikä on ollut esteenä niillä, että ne ei ole pystynyt näitä ideaaleja toteuttaa, niin on just tämä itsekuri. Että mä niin kuin periaatteessa pystyn sanomaan, että tässä asiassa mulla on tietynlaista ammattitaitoa, mutta se, että mitä mä haluan painottaa tässä asiassa, niin se, että miksi mä ymmärrän, tai se, että miksi mä koen, että mulla on tässä asiassa jotain ammattitaitoa, niin se johtuu just siitä, että mä oon niinku tutkinut näitä kaikkia mekanismeja tässä takana. Ja ylipäätänsä mä niinku näen ihmisen niinku mielen ja kaiken niin sellaisena mekanismina. En koneena, mutta sellaisena, jossa on tietynlaisia sellaisia vaiheita siinä ja sellainen tietynlainen logiikka, sellainen 1+1 juttu, että sit kun se 1+1 niin kuin laskun niin kuin näkee, niin on täysin mahdotonta tehdä jotain tosi typerää käytöstä. Et se on vaan siinä vaiheessa, kun ei vielä näe sitä typeryyttä siinä käytöksessä, niin se käytös tapahtuu silloin tavallaan itsestään. Mutta se jutun, minkä mä voisin selittää tässä vielä, teille tuli vaan mieleen tämmönen analogia, että jos teillä on esimerkiksi niin kuin joku naapurusto tai jotain muuta, tai te olette jossain uudessa paikassa, niin te ymmärrätte, että tajutte vasta siinä vaiheessa sen, että mikä se on se, että miten, mitä siellä reitin varrella on, kun te olette jo pari kertaa käynyt sen reitin. Että ekalla kerralla, kun te menette sinne, niin ette tiedä, mitä siellä tulee odottaa tavallaan. Mutta sitten kun te olette käynyt sen useamman kerran, niin te ymmärrätte, että mitä sieltä tulee odottaa, että te osaatte vähän niin kuin ennustaa. Ja se on varmaan just tavallaan kokemus niin kuin siitä, että jos te olette tavallaan möhlinyt teidän elämässä paljon, niin te ymmärrätte ne tiet, jotka tulee johtamaan tavallaan siihen niin kuin semmoiseen epäonnistumiseen. Te ymmärrätte ne tiet, niin sitten kun te näette niitä ihmisiä, jotka kävelee niitä töitä ja ei tajua sitä tai ei kykene niinku muuttamaan sitä niiden reittiä, niin sitten tulee vaan semmoinen niinku olo sellainen, että ei vittu, mutta se juttu just on siinä, että ne ei ole kärsinyt tarpeeksi. Että niiden pitää kärsiä vielä lisää. Että vasta siinä vaiheessa, kun ihminen on niinku tosi huonossa jamassa, niin se saattaa niinku muuttaa sitä niinku suhtautumistapaansa niihin asioihin. Mutta joo, eiköhän se ole siinä. Kiitos, katsotaan.